Huolimatta siitä, ovatko näyttelijät valmiina vai ei, tästä lähtee pikahaamokierros. Tervetuloa ensimmäinen pikahaamo! Ai ai, missä niitä mustikoita on? Ai ai! Tervetuloa, rouva. Komissus, rouva Tötterberg. Tötterberg? Hei! Oletteko tullut mustikoita keräämään? Olen mustikkamaalta kotoisin ja etsin näitä ihania mustikoita. Mistä mahtaa löytyä tähän aikaan vuodesta mustikoita? Se mä en oikein tiedä. Mun pakkasessa niitä ei kyllä ole. Minä sinun pakkaseen vielä tänä yönä tulen. Ihanaa! Kiitos, rouva Tötterberg. Mistä löytyy mustikoita? Seuraava hahmo. Tervetuloa! Nyt lähdetään naisiin! Minä otan tämän mukaan! Nyt lähdetään naisiin! Ylimääräiset naiset, jotka yrittävät iskeä minua, niin minä iskin takaisin! Sä oot tullut iskemään naisia! Kyllä minä! Ai! Onko teillä nimeä, hurmuri? Hurmurihummio! Hurmurihummio! Selvästi naisten miehiä. Nyt tätä naisiin. Nyt tätä iskeen naisiin. Mä en tähdä lähteä sunkaan iskeen naisiin. Okay, minä en näe näillä laseilla mitään muuta. Mennäpä sinne rouva Tötterströmmin luo. Hän taitaa sinua kaivata. Kiitos, hurmuri. Seuraava haamo sisään. Oletko tämmöseenkin haaroin nähnyt? En ole. Tervetuloa! No moro! Nyt on kyllä komeet kiharat. Eiks oo? Kuka sinä? Permanentin otin. Mä oon... Jere! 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 Lyhyestä virsi. Turust? Joo. Okei. No mitäs, missä sä Turussa asut? Mä asun siellä... Turus siellä... Se tuli huonolla selväksi. Huonolla puolella Turkuun. Ah, Toisvuojokkeen. Okei. Mitä sä teet työksessä? Mä olen kuule kampaaja! Kiitos. Jätetään tämä tähän. Kiitos paljon! Seuraava hahmo! No niin. Tervetuloa. Kukas te olette? Terveisiä Viidakosta. Viidakosta? Mä olen Viidakon tähtönen Tarja Zebra tiikeripalsami. Tarja Zebra tiikeripalsami? Joo, oma sukua balsami. Hei, mistä me sut tunnetaan? Sähän oot niinku julkisuudesta tuttu. Aha, Viidakon tähtöisistä. Ennen sitä. Sulla oli se oma ohjelma. Joo, Tarja Zebran Zebra-koulu. Okay. Ennen siellä koulutettiin, niin kun kaikki suomalaiset zebrat, niin on kulkenut mun koulutuksen läpi. Siellä on ollut. Yhtäkään zebra, joka ei minun koulussa olisi ollut. Se on ihana. Sua on aivan liian vähän nähty telkkarissa, mutta nyt se saa riittää. Mieltä. Kiitos, kiitos. Seuraava haamo. Herra Jumala. Nuoriso ensin! Nuoriso ensin! Nuoriso ensin. No niin, täällä onkin nuorisoedustaja. Kuka kyllä sinä olet? Minä olen Veikkonen! Veikkonen? Kari Veikkonen! Nuoriso ensin! Minkä takia? Koska me nuoret ollaan niin vetreiltä! Ais! Onko muita temppuja? On! Näytäpä! Nyt tulee slaagia! Noniin! Jos joku voi hänet rajata pois täältä ja seuraava haamo sisään! Kiitos! Suomen valtio huijaa kansalaisia. Suomen valtio huijaa kansalaisia. Tervetuloa. Terve. Minä olen Hannu Karpon poika, Jannu Karpo. Jannu Karpo. Mikä tämä huijaus on? Jossa... Suomen valtio huijaa pienyrittäjiä ja rakentaa tiet väärään paikkaan. Mulla on nyt sulla huono huomioon, kuntavaalit on siirretty. Tää saat vähän... Luojan kiitos. Tiedätkö mitä? No? Hannu Karpolla karvat oli lakissa, minulla ne on kropassa. Kiitos! Ihana kuulla! Kiitos Hannu Karpo poika ja seuraava haamo! Tuli... ei... Suoliston puhtaus, se on tärkeintä. Anteeksi, mitä sä sanoit? Suoliston puhtaus on tärkeintä. Näin me puhdistetaan suolistoa. Onko teillä nimeä? On. Surjappa Margariitta Korpelainen. Ja te siis puhdistatte suolia? Suolia täytyy puhdistaa, se on tärkeintä. Mä en halua tietää yhtään enempää. Kiitos paljon! Ja viimeisenä meidän bonuspikahahmo! Tervetuloa sisään! Hei, hei! Ei herra, kuule! Mitä? Kuule, kuule!
Ihana nähdä. Kuule, kiitos. Kuule, hauska nähdä, nuori poika. Todella hauska nähdä. Olenko minä nyt televisiossa? Kyllä, live-ohjelma. Etkö sinä tiedä, kuka minä olen? Ei nyt, en taida. Ymmärsin, kun et kysynyt. Minä olen teatteridiiva Essi Rippu. Kuule, ja sen vaan sanon, että minun vieheni, meidän Reijo, kuule, meidän Reijo tuntee sinun hyvän ystäväsi tämän Salon Seijan. Mistä ihmeestä? Töistä. Mitä hän on tehnyt työkseen? Minun mieheni. Niin. Heillä on kuulemma työ pahasti levällään. Hän on gynekologi. Kiitos, ihana teatteridiiva. Ja kaikki haamut, tulkaa tänne. Essi Rippu.